ajattelit ensimmäiseksi, kun sua pyydettiin ohjaajaksi? No, Elsa pyysi, niin mä heti sanoin joo. Tässä käsitellään oikeastaan niin kuin sitä vastakkainasettelua, mikä Suomeen on syntynyt. Ja me yritetään tässä käsitellä sitä sellaisella tavalla, jossa me itse asiassa pitää vähän tuoda nimenomaan se ongelma esille kärjistämättä sitä entisestään. Jukka Nykänen on tämän, joka on suunnilleen läpisävelletty. Nyt tässä on paljon biisejä ja sitten tässä on paljon niin sanottua resitatiivia. Että tämä on niin kuin hyvin, tämä on niin kuin ihan täysmusikaalisia mielessä. Ja tässä on hieno työryhmä, hienoja biisejä. Mä kuvittelisin, että tästä tulee hyvä esitys, mutta sitten tietysti tämä aihe on tosi mielenkiintoinen. Mä en tiedä, halutaanko meidän antaa mitään vastauksia, ehkä jotain välineitä käsitellä sitä kysymystä, jossa me tällä hetkellä Suomessa ja Euroopassa ollaan. Ja jos joku jossakin löytyy välineitä käsitellä hankalia kysymyksiä, niin sehän on aina hyvä. Yes.